Sinä turpa paska. Mitä hitaammin tippuu, sen parempaa tulee. Katsa, tuossa valas. Hassu kaka. Se on mehi. Äiti. Tiedätkö mitä teit kakani? No en ainakaan saanut. Tiedätkö mitä nyt? No en, tiikeri, tosiaan. Kakan täytyy tipahtaa. Hirviömäinen. Sinä rikot. Voi kuinka saatoit? Pieni aivoinen kaka voi rikkoa koko Enpä haluaisi ketään masentaa. Koko putoaa kohta päähän. Ja nykyajan